Yo. Noudata sääntöjä, elä Suomen ehdoilla. Kävele suojatielt, maksele hiessä veroja. Laita lapsi perhe koti, jos se käry tupakalt. Kuuntele pomon käskyi niistä purnaamat. Nyökkäile myöntävästi poliiseille parkkisakost. Maksa rauhassa, äläkä mieti mihin lanti katoo. Muuta mielipidet kansa edustajien mukaiseks. Kannatta punaisia, jos vihreä muuttuu punaiseks. Älä koskaan valita, jos et valtiolta saa tukea. Kun sulla monta lasta, eikä vaateit mitä pukea. Älä sano vasta lauset oikeuden edessä. Joku kolaroinu autos promille veressä. Jos joku käske lyödä päätä seinään, niin tee se sillä tavalla, et voi ainakaan joutua pinteeseen. Vapaa elämä voi saada tosi monen tapaa. Teen noin kaikki ja sano perässäni, niin olen vapaa. Mitä on vapaus? Onks se tätä Suomen maata? Kun vapauteen saa mukavaa, perset nuolemalla. Sama kun synnyttää pelkästään kuolemaa. Mitä tehdä siitä väliä ja lennen tuonne laa? Viedään omat lapset ja silläkö saa vapauden? Laitos kasva teille työntekijät, kun antaa rakkauden. Voitko sanoa, että Suomi on muka vapaa maa? Joudut sellin, niin sut sinne paskaks hakataan. Maksa kiltisti vaikka naapureiden puhelinlaskut. Väitä, et se on omas, vaikkei olis puhelin taskus. Tilaa kaikki, mitä puhelinmyyjät sulle kauppaa. Maksa eka, oo vaan hiljaa, jos ne sulkee kaupaa. Mitä on verot, penni, venytysti ja satasen kierto? Mist sulle jää 20 senttiä taskua hiero? Töitä tekevät suomalaiset, vaihdetaan virolaisin. Sen jälkeen istutaan vitutuksessa, otetaan iso maisti. Ei ihmekään, et perussuomalaiset perheen isät ajaa kylällä yksi pimpparalli eikä kerkee sisään. Heinä tähän elämään, kun valtio tanssisi marakona. Ja siitä syystä ne alko myymään kadun lamas kokaa. Mihin ei valtiolla kansa huomio ottaminen, kun tällä hetkellä meidän Suomi on vaan hokkarimme. Aino mist ollaan ylpeit, Suomi, Ruotsi 6-1. Muusta voitkin johtaja pitää kiis suus nyt. Mitä on vapaus? Onks se tätä Suomen maata? Kun vapauden saa mukavaa, perset nuolemalla. Sama kun synnyttää pelkästään kuolemaa. Mitä tehdä siittäs väliä ja lennen tuonne laa? Viedään omat lapset ja silläkö saa vapauden? Laitos kasva teille työntekijätkö antaa rakkauden? Voitko sanoa, että Suomi on muka vapaa maa? Joudut sellin, niin sut sinne paskaks hakataan. Kattokaa Suomi neidon viilto ja sen käsissä, joiden takia se ei näytä enää kovin nätiltä. Moni kakku päältä kaunis, mut liika onkin molemmis. Tehdään kaikki just niin kuin valtio meille opetti. Hyvät käytöstavat, me piereskäilen missä halusa. Siitti me laittomaan ulosotto, kun laita sisään kaluu. Kaiken lisäksi omas makkaris, kaikki on niin laitonta. Ei saa tyydyttä kohta omalla tavalla omaa vaimoa. Tästä tulee politiikka ydinkeskus paskojen jäsenille. Niin mä luulisin, kun rakennetaan ytimeä jotain säädetin. Mitä vielä tässä se vapaa maa taas nähdään? Omi kansalaisi Suomen johtajisto rääkkää. Ei oo mikään ihme, että jengi vetää ranteet auki. Eikä johdu siitä, että on ankeen kausi. Ankeen nautti tästä elämästä eri virikeillä. Ei oo, kun laki kieltää ne eri nimikkeillä. Mitä on vapaus? Onks se tätä Suomen maata? Kun vapauden saa mukavaa, perset nuolemalla. Sama kun synnyttää pelkästään kuolemaa. Mitä tehdä siittäs väliä ja lennen tuonne laa? Viedään omat lapset ja silläkö saa vapauden? Laitos kasva teille työntekijätkö antaa rakkauden? Voitko sanoa, että Suomi on muka vapaa maa? Joudut sellin, niin sut sinne paskaks hakataan.